Oppitunti 1. Kulttuurisen monimuotoisuuden omaksuminen. En malta odottaa, että pääsen uppoutumaan eri kulttuureihin. Se tulee olemaan upea kokemus. Matkustaminen voi opettaa meille niin paljon. Ehdottomasti. Jokaisella kulttuurilla on ainutlaatuisia perinteitä ja käytäntöjä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä maita matkoillesi? Olen aina halunnut käydä Japanissa. Heidän tapansa ovat kiehtovia. Kuulostaa upealta. Teeseremoniat ja kirsikankukkafestivaalit ovat henkeä salpaavia. Juuri niin. Haluaisin kokea heidän ainutlaatuisen lähestymistapansa vieraanvaraisuuteen. Vieraanvaraisuudesta puheen ollen, marokkolainen kulttuuri kiinnostaa minua. Oletko kuullut heidän ruokakulttuuristaan? Kyllä. Mausteet ja maut ovat täyteläisiä ja aromaattisia. Tägine kuulostaa herkulliselta. Voin melkein maistaa sen. Aterioiden jakaminen on niin tärkeä osa heidän kulttuuriaan. Olen samaa mieltä. Ruoka todellakin yhdistää ihmisiä. Entäpä latinalaisen Amerikan kulttuurit? Voi, kuinka rakastankaan latinalaisen Amerikan eloisuutta. Festivaalit ovat niin värikkäitä ja eloisia. Kyllä. Musiikki, tanssi ja yhteisöllisyys ovat tarttuvia. Kävin kerran salsafestivaaleilla, ja se oli unohtumaton. Sen on täytynyt olla hauskaa. Tanssien oppiminen on loistava tapa tutustua kulttuuriin. Ehdottomasti. Uskon, että kulttuurien yhentäminen auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin. Todellakin. Matkustaminen avaa mielemme ja sydämemme erilaisille näkökulmille. Toivon, että voimme matkustaa yhdessä jonain päivänä. Se olisi seikkailu. Kuulostaa upealta. Kuvittele, mitä kaikkia muistoja loisimme. Kyllä. Tehdäänpä lista kaikista paikoista, joissa haluamme käydä. Hieno idea. Maailma on täynnä kokemuksia odottamassa meitä. Oppitunti 2. Etelä-Amerikan unelmoineiti. Oletko koskaan käynyt Etelä-Amerikassa? Ei, minulla ei ole vielä ollut tilaisuutta. Mutta haluaisin kovasti mennä. Se on kiehtova manner, jolla on niin paljon monimuotoisuutta. Ehdottomasti. Olen aina halunnut tutkia Amazonin sademetsää. Amazon on uskomaton. Siellä oleva luonto on vertaansa vailla. Kyllä. Voin kuvitella, että eksoottisten lintujen ja muiden eläinten näkeminen on varmasti jännittävää. Ehdottomasti. Kävin kerran kiertueella, ja se oli unohtumaton kokemus. Kuulostaa upealta. Mikä oli matkasi kohokohta? Vaaleanpunaisen jokidelfiinin näkeminen oli unohtumatonta. Ne ovat niin leikkisiä. Vaaleanpunainen joendelfiini. Tuo on pakko nähdä. Sinun kannattaa ehdottomasti lisätä se matkalistallesi. Mikä muu Etelä-Amerikassa kiinnostaa sinua? Odotan innolla Machu Picchun vierailua. Sen historia ja arkkitehtuuri ovat upeita. Machu Picchu on henkeä salpaava. Myös vaellus sinne on seikkailu. Olen kuullut, että näkymät ylhäältä ovat upeat. Niin ne todellakin ovat. Tuntuu kuin olisi maailman huipulla. Minun täytyy alkaa suunnitella matkaani. Onko sinulla matkavinkkejä?
Suosittelen opettelua muutamaan espanjan kielen peruslauseeseen. Se auttaa luomaan yhteyden paikallisiin. Tuo on hyvä neuvo. Minun pitäisi kerrata espanjan kielen taitojani. Muista myös kokeilla paikallisia ruokia. Jokaisella alueella on omat ainutlaatuiset makunsa. En malta odottaa. Ruoka on minulle iso osa matkakokemusta. Niin todellakin. Jokainen ateria kertoo tarinan kulttuurista. Olen entistä innoissani ajatuksesta matkustaa Etelä-Amerikkaan. Sinun pitäisi olla. Se on seikkailu täynnä kauneutta ja ihmeellisyyttä. Oppitunti 3. Valmistautuminen hauskaan päivään. Meidän kannattaa ottaa mukaan myös aurinkovoidetta ja hyönteissuihketta. Hyvä ajatus. En halua auringon polttamaa rantapäivänämme. Juuri niin. Viime kerralla unohdin aurinkorasvan ja näytin lopulta hummerilta. Sen on täytynyt olla epämukavaa. Kuinka kauan paraneminen kesti? Muutama päivä, valitettavasti. Opittu läksy. Pakkaan tällä kertaa mukaan riittävästi aurinkovoidetta meille molemmille. Erinomaista. Mitä aurinkosuojakerrointa yleensä käytät? Käytän yleensä aurinkosuojakerrointa 50. Parempi katsoa kuin katua. Minun täytyy ehkä lainata sitten sinun omiasi. Minulla on tapana unohtaa hakea uudelleen. Ei hätää. Muistuta minua vain, kun olemme rannalla. Teen kyllä. Entä hyttyskarkote? Nuo ärsyttävät hyttyset voivat olla armottomia. Tiedän. Suosittelen luonnollista karkotetta. Se on tehokas ja tuoksuu hyvältä. Olet oikeassa. Mieluummin välttäisin kemiallisia suihkeita, jos mahdollista. Ehdottomasti. Meidän pitäisi myös ottaa mukaan virkistäviä juomia pysyäksemme nesteytettyinä. Entäpä jos tekisit itsellesi erän haudutettua vettä? Se voi olla hedelmäistä ja herkullista. Kuulostaa upealta. Voimme käyttää mansikoita ja minttua virkistävänä lisänä. Nyt odotan innolla rantapäiväämme. Se kuulostaa täydelliseltä. Minä myös. Aurinkoa, välipaloja ja virkistäviä juomia, mitä muuta voisimme toivoa. Ei yhtään mitään. Suunnitellaanpa saapumista ajoissa varmistaaksemme hyvän paikan. Loistava idea. Alan pakkaamaan tänä iltana varmistaakseni, että meillä on kaikki. Täydellistä. Rantaseikkailumme tulee olemaan mahtava. Risuaita taustaa. Oppitunti 4. Ruokaostosvinkkejä. Mielestäni meidän pitäisi lisätä limsa ostoslistallemme. Hyvä idea. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty maku? Kalistun kolan puoleen. Se on klassinen valinta. Minäkin pidän kolasta. Mutta tykkään myös kokeilla uusia makuja silloin tällöin. Hyvä pointti. Voisimme löytää tänään jotain ainutlaatuista. Ehdottomasti. Käykäämme katsomassa juomaosastoa ja mitä heillä on tarjottavanaan. Ai niin, samalla kun olemme siinä, muistakaa tarkistaa, tarvitsemmeko välipaloja. Hyvää pohdintaa. Millaisista välipaloista pidät enemmän? Yleensä pidän sipseistä tai popcornista. Ne sopivat erinomaisesti leffailloille. Rakastan popcornia. Se on kevyttä ja täydellistä jaettavaksi.
Nyt himoitsen popcornia. Lisätäänkö se listaan? Kyllä, mennään. Meidän pitäisi harkita myös terveellisiä vaihtoehtoja. Totta. Pähkinät ja kuivatut hedelmät voisivat olla ravitseva valinta. Kuulostaa hyvältä. Niitä on helppo napostella myös töiden lomassa. Juuri niin. Kyse on tasapainosta, eikö niin? Kyllä. Suosikkiruuista nauttiminen samalla kun pidämme huolta terveydestämme on avainasemassa. Meidän pitäisi myös tarkistaa, tarvitsemmeko juomia viikonlopuksi. Hieno idea. Luulenpa, että meillä on ystäviä kylässä. Täydellistä. Haetaanpa myös kivennäisvettä. Tuo on virkistävä valinta. Se voi olla mukava vaihtoehto limsalle. Tykkään siitä. Seuraava askel on löytää parhaat hinnat. Kyllä. Rahan säästäminen ostoksilla tekee kaikesta hauskempaa. Tehdään tästä ruokakauppareissusta hauska ja tuottoisa. Oppitunti 5. Tieteen kieli. Minusta on kiehtovaa, että useimmat tieteelliset ja tekniset sanat ovat peräisin muinaisista kielistä. Kyllä. Latina ja kreikka ovat vaikuttaneet syvästi nykyään käyttämääni sanastoon. Otetaan esimerkiksi sana biologia. Se tulee kreikan sanoista eos, joka tarkoittaa elämää, ja logia, joka tarkoittaa tutkimusta. Juuri niin. On hämmästyttävää, miten nämä muinaiset kielet ovat muokanneet ymmärrystämme tieteestä. Toinen esimerkki on sana fysiikka. Silläkin on kreikkalaiset juuret. Tykkään siitä. Se, miten kieli kehittyy ajan myötä, on todella kiehtovaa. Luuletko, että se auttaa tieteellisten käsitteiden oppimisessa? Ehdottomasti. Sanajuurten tunteminen voi helpottaa monimutkaisten termien muistamista. Se on kuin salaisen kielen dekoodaamista. Kyllä. Nautin usein tuntemattomien sanojen merkitysten paljastamisesta. Oletko huomannut, kuinka monta lääketieteellistä termiä on johdettu latinasta? Kyllä. Termit kuten kardiologia ja neurologia ovat täydellisiä esimerkkejä. Nuo juuret auttavat ammattilaisia kommunikoimaan selkeästi omilla aloillaan. Viestintä on välttämätöntä, erityisesti lääketieteen ja luonnontieteiden kaltaisilla aloilla. Uskon, että näiden alkuperän tutkiminen voi antaa opiskelijoille enemmän itseluottamusta opinnoissaan. Olen samaa mieltä. Se varmasti selventäisi joidenkin pelottavimpien termien mysteerin. Ehkä meidän pitäisi sisällyttää esitykseemme joitakin mielenkiintoisia esimerkkejä. Hieno idea. Se tekisi aiheesta kiinnostavamman yleisöllemme. Kerään lisää esimerkkejä sanoista, niiden juurista ja merkityksistä. Ja luon joitakin visuaalisia esityksiä havainnollistamaan näkökulmiamme. Yhdessä teemme tästä esityksestä sekä informatiivisen että hauskan. Oppitunti 6. Lontoon matkan suunnittelu. Kun menemme Lontooseen, haluaisin mieluummin keskeisen sijainnin lähellä julkista liikennettä. Kuulostaa fiksulta valinnalta. Se tekisi liikkumisesta paljon helpompaa. Juuri niin. Lontoon julkinen liikenne on erinomaista. Metro on todella kätevä. Olen kyllä kuullut, että ruuhka-aikaan siellä voi olla aika paljon väkeä. Totta, mutta se on osa kokemusta.
Lisäksi voimme välttää liikennettä. Kyllä. Se antaa meille enemmän aikaa tutustua kaupunkiin. Mitä alueita sinulla on mielessäsi? Mielestäni Covent Gardenin tai Sohon kaltaisilla alueilla yöpyminen olisi täydellistä. Nuo alueet ovat eloisia ja täynnä toimintaa. Lisäksi ne ovat lähellä monia suosittuja nähtävyyksiä. Pitäisikö meidän mielestäsi etsiä hotelli vai vuokra-asunto? Asunto voisi tarjota meille paikallisemman kokemuksen. Hyvä pointti. Tuntuisi siltä, että kuulumme sinne, vaikka vain lyhyeksi aikaa. Juuri niin. Ja voisimme kokata muutaman aterian, jos haluaisimme. Ruoanlaitto voi olla loistava tapa säästää rahaa matkustaessa. Mitä sinun on ehdottomasti nähtävä siellä ollessamme? Ehdottomasti British Museum. Haluan nähdä Rosettan kiven. Se on kiehtovaa. Haluan myös vierailla Lontoon Towerissa. Historialliset paikat ovat niin kiehtovia. Äläkä unohda Buckinghamin palatsia. Vartiovuoron vaihto on ehdottomasti näkemisen arvoinen. Odotan sitä innolla. Se tulee olemaan upea näky. Viimeistellään majoituksemme pian. Meidän on varmistettava, että olemme lähellä kaikkia näitä helmiä. Ehdottomasti. Mitä nopeammin varaamme, sitä paremmin olemme valmistautuneita seikkailuumme. Odotan innolla, että pääsemme tutkimaan Lontoota yhdessä. Se tulee olemaan unohtumaton matka. Oppitunti 7. Ruutuajan tasapainottaminen. Mielestäni meidän pitäisi alkaa vähentää ruutuaikaamme. Hyvä idea. Olen huomannut, kuinka paljon aikaa vietän puhelimellani. Kyllä. Joskus minulta unohtuu tuntien seuranta selatessani sosiaalista mediaa. Se voi olla melko häiritsevää. Mitä ehdottaisit meidän tekevän sen sijaan? Voisimme asettaa laitteidemme käytölle tietyt ajat ja pitää niistä kiinni. Kuulostaa järkevältä. Voisimme käyttää tuon ylimääräisen ajan harrastuksiin. Juuri niin. Haluaisin lukea lisää kirjoja. Lukeminen on ihana pakopaikka. Minulla on piino kirjoja odottamassa minua. Voisimme myös tutustua uusiin ulkoiluaktiviteetteihin. Raikas ilma voi tehdä ihmeitä. Ehdottomasti. Luontokävelyt voisivat olla sekä virkistäviä että hauskoja. Voimme myös kutsua ystäviä mukaan. Sosiaalinen kanssakäyminen ilman näyttöjä voi olla nautinnollista. Se olisi ihanaa. Lautapelit tai ryhmäliikunta olisivat viihdyttäviä. Todellakin. Lisäksi se edistää aitoja yhteyksiä. Mielestäni ruutujen ääressä vietetyn ajan vähentäminen voi parantaa mielenterveyttämme. Todella totta. Se antaa meille mahdollisuuden keskittyä ajatuksiimme ja tunteisiimme. Ehkä voisimme jakaa edistymistämme ja kannustaa toisiamme matkan varrella. Hieno idea. Vastuullisuus voi auttaa meitä pysymään sitoutuneina. Aloitetaanpa ruuduton päivä joka viikko. Tykkään tästä. Ruutuajan vähentämisen seikkailu alkaa. Oppitunti 8. Iltarutiinit. Heti kun vaihdan pyjamat päälle, tunnen olevani valmis rentoutumaan. Ymmärrän kyllä. On jotain lohduttavaa pukea päälle mukavat vaatteet.
Onko sinulla säännöllinen iltarutiini ennen nukkumaan menoa? Kyllä, menen yleensä nukkumaan 9. Se auttaa minua heräämään virkeänä. Se on hyvä hetki. Yritän minäkin pysyä aikataulussa. Miten valmistaudut nukkumaan? Aloitan harjaamalla hampaat. Suuhygienia on tärkeää, erityisesti ennen nukkumaan menoa. Ehdottomasti. Käytän myös hammaslankaa. Hammaslangan käyttö voi olla melko aikaa vievää, mutta se on sen arvoista. Kyllä. Tunnen itseni onnistuneeksi, kun saan hammashoitorutiinini valmiiksi. Mitä teet hampaidenpesun jälkeen? Luen usein kirjan rentoutuakseni. Se luo rentouttavan tunnelman. Kuulostaa hyvältä tavalta paeta hetkeksi. Mitä luet mielelläsi? Rakastan fiktiota. Se vie minut toiseen maailmaan. Pidän tietokirjallisuudesta. Uuden asian oppiminen ennen nukkumaanmenoa tuntuu tuottavalta. Tuo on fiksu lähestymistapa. Mutta onko sinun koskaan vaikea laskea kirjaa käsistäsi? Joskus. Uppoudun siihen niin, että menetän ajantajuni. Näen sen tapahtuvan. Mikä jännittävä lähestymistapa nukkumaan menoon? Miten hallitset lukuaikaasi varmistaaksesi, että nukut riittävästi? Asetin ajastimen. Se auttaa minua pysymään nukkumaan menorutiineissani. Tuo on erinomainen strategia. Minun pitäisi kokeilla sitä. Ehdottomasti. Hyvin suunniteltu ilta voi johtaa levollisempaan yöhön. Samaa mieltä. Pidetään molemmat huolta siitä, että priorisoimme iltarutiinimme. Oppitunti 9. Perhetarinoita meren rannalla. Oli ihanaa vierailla poikasi ja heidän lapsenlapsensa luona viime viikonloppuna. Kyllä, se todellakin oli. Nautin ajan viettämisestä perheen kanssa meren rannalla. Ymmärrän kyllä miksi. Näkymä heidän talostaan on upea. Ehdottomasti. Kuulimme aaltojen äänen avoimista ikkunoista. Se luo niin rauhoittavan tunnelman. Voisin istua siellä koko päivän. Minä myös. Mikään ei ole verrattavissa meren ääneen. Huomasitko kuinka paljon lapsenlapsi rakastaa rantaa? Kyllä. Hän oli niin innoissaan hiekkalinnojen rakentamisesta. Hänen innostuksensa oli tarttuvaa. Hänen katsomisensa sai minut tuntemaan itseni taas lapseksi. Juuri niin. Hän oli niin ylpeä luomuksistaan. Muistan sen ilon, kun sain leikkiä hiekassa sisarusteni kanssa. Nuo lapsuusmuistot ovat arvokkaita. Meidän pitäisi viedä hänet rannalle useammin. Se on ihana tapa luoda sidettä toisiimme. Olen täysin samaa mieltä. Rannikkoretket luovat kestäviä muistoja. Ja he voivat oppia paljon luonnosta. Puhumattakaan aalloissa polskuttelun hauskuudesta. Ehdottomasti. Ehkä voisimme pian suunnitella perheen rantapäivän. Kuulostaa erinomaiselta idealta. Kutsutaan kaikki mukaan. Kyllä, voimme pakata piknikin ja nauttia auringosta yhdessä. Voin jo kuvitella naurun ja ilon. Perhe, meri ja hyvä ruoka, mitä muuta voisimme toivoa?
Oppitunti 10. Terveellisten elämäntapojen omaksuminen. Kyllä, se on ollut mahtavaa. Tunnen itseni paljon terveemmäksi ja energisemmäksi. Hienoa kuulla. Mitä muutoksia olet tehnyt rutiineihisi? Aloin liikkua säännöllisesti ja syödä enemmän täysjyväruokaa. Kuulostaa tehokkaalta. Millaisesta liikunnasta pidät eniten? Olen alkanut lenkkeillä aamuisin. Se antaa minulle energiaa päivään. Lenkkeily on mahtavaa. Onko sinulla suosikkireittiä? Lähistöllä on kaunis puisto, josta on upeat näkymät. Se tekee kokemuksesta nautinnollisen. Voin kuvitella. Luonnolla on tapana parantaa mielialaamme. Juuri niin. Olen jopa alkanut huomata pieniä asioita lenkkeillessäni. Tuo on ihana ajattelutapa. Läsnäolo hetkessä on todella tärkeää. Entä sinä? Mitä muutoksia olet tehnyt terveytesi eteen? Olen keskittynyt ruoanlaittoon varmistaakseni, että syön terveellisesti viikon aikana. Se on erinomainen strategia. Se säästää aikaa ja auttaa välttämään epäterveellisiä valintoja. Kyllä. Lisäksi voin kokeilla uusia reseptejä. Ruoanlaitosta on tullut hauska harrastus. Ruoanlaitto voi olla varsin luovaa. Mikä on tähän mennessä suosikkireseptisi? Tein herkullisen quinoa-salaatin paahdetuilla kasviksilla. Se oli menestys. Haluaisin kovasti kokeilla sitä. Voisitko jakaa reseptin kanssani? Ehdottomasti. Lähetän sen sinulle. Terveellinen syöminen voi olla ihanaa. Todellakin. Kyse on ruoan löytämisestä, joka ravitsee mutta tyydyttää. Näiden muutosten ansiosta tunnen oloni energisemmäksi koko päivän. On hämmästyttävää, miten paljon terveys vaikuttaa kokonaisvaltaiseen hyvinvointiimme. Kannustetaan toisiamme tällä terveysmatkalla. Ehdottomasti. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme ja juhlia edistymistämme. Oppitunti 11. Päiväkirjanpidon voima. Oletko harkinnut myös päiväkirjan pitämistä? Kyllä olen. Olen kirjoittanut päiväkirjaan ajatuksiani ja tunteitani useiden kuukausien ajan. Se on fantastista. Miten sinulla on mennyt? Se on ollut aika avartavaa. Kirjoittaminen auttaa minua käsittelemään tunteitani. Näen sen. Joskus ajatusten paperille laittaminen tuntuu terapeuttiselta. Ehdottomasti. Mielestäni se auttaa myös selkeyttämään tavoitteitani ja pyrkimyksiäni. Tuo on fiksu lähestymistapa. Se voi tarjota tiekartan henkilökohtaiseen kasvuun. Pidätkö päiväkirjaa säännöllisesti? Yritän. Se on mielestäni rentouttavaa. Tuntuu hyvältä pohtia päivän päätteeksi. Tykkään kirjoittaa aamulla, kun mieleni on virkeä. Se on sille mielenkiintoinen aika. Onko sinulla tiettyjä rutiineja? Kyllä. Mietiskelen muutaman minuutin ennen kuin aloitan kirjoittamisen. Meditointi aluksi kuulostaa virkistävältä. Se voi parantaa keskittymistäsi päiväkirjan kirjoittamiseen. Niin todellakin. Kirjoitan usein unistani tulevaa päivää varten. Tuo on inspiroivaa. Yleensä kirjoitan muistiin, mistä olen kiitollinen.
Kiitollisuuspäiväkirjan pitäminen on voimakasta. Se muuttaa näkökulmaasi positiivisesti. Olen täysin samaa mieltä. Huomaan, että se kohottaa mielialaani. Oletko koskaan katsonut vanhoja merkintöjäsi? Kyllä olen. On kiehtovaa nähdä, kuinka paljon olen kasvanut. Minäkin tunnen samoin. Se muistuttaa minua kaikesta, mitä olen saavuttanut. Ehkä meidän pitäisi keksiä yhdessä päiväkirjahaaste. Loistava idea. Se voisi auttaa meitä pysymään motivoituneina. Asetetaanpa tavoitteita ja jaetaan edistymistämme säännöllisesti. Oppitunti 12. Illallissuunnitelmat. Mihin aikaan haluaisit ruokailla tänä iltana? Noin kello 19, jos mahdollista. Sopiiko se sinulle? Totta kai. Kello 19 on täydellinen. Odotan sitä innolla. Mahtavaa. Olen himoinnut italialaista ruokaa. Entä sinä? Italialainen kuulostaa herkulliselta. Voisin syödä pastaa juuri nyt. Erinomainen valinta. Onko sinulla suosikkiruokaa? Rakastan fettusain Alfredoa. Se on kermaista ja miellyttävää. Kuulostaa herkulliselta. Pidän jostain hieman mausteisesta, kuten arrabbiatasta. Loistava valinta. Arrabbiatan makujen tasapaino on fantastinen. Tilataanko myös alkupala? Ehkä bruschettaa. Kyllä. Bruschetta on aina hitti. Se luo tunnelmaa aterialle. Niin todellakin. Nautin myös pahdetun leivän rapeudesta. Pitäisikö meidän mielestäsi yhdistää ateriamme viiniin? Kuulostaa ihanalta. Kaunis punainen täydentäisi pastaa kauniisti. Olen samaa mieltä. Hyvä viini voi nostaa ruokailukokemuksen uudelle tasolle. Oletko kokeillut täällä olevia viinivalikoimia? Mitä suosittelet? Olen kuullut, että heidän chiantinsa on erinomaista. Se sopii hyvin yhteen italialaisten ruokien kanssa. Tilataanpa sitten pullo. Täydellinen lisä illalliseen. Olen innoissani. Tästä illasta on tulossa ikimuistoinen. Todellakin. Hyvä ruoka ja mahtava seura ovat parhaita yhdistelmiä. Nostetaanko malja herkullisen illallisen kunniaksi? Oppitunti 13. Paikallisten herkkujen tutkiminen. Olen halunnut tutustua lisää paikallisiin mereneläviä tarjoaviin ravintoloihin. Ehdottomasti. Olen kuullut, että merenelävät tällä alueella ovat poikkeuksellisen hyviä. Kyllä. Päivittäin pyydetyt tuoreet kalat ja äyriäiset tekevät siitä erityisen. Oletko kokeillut paikkaa venesataman vieressä? Olen kuullut siitä paljon hyvää. Ei vielä, mutta se on listallani. Heidän simpukkakeittonsa on tarkoitus olla fantastista. Rakastan simpukkakeittoa. Se on niin kermaista ja lohduttavaa. Todellakin. Pidän siitä enemmän rapeaksi paistetun pekonin kera. Rapeus lisää siihen jotain erityistä. Kuulostaa herkulliselta. Mikä on suosikki meren eläväruokasi? Pidän grillatuista katkaraputakoista. Ne ovat täynnä makua. Nam. Pidän kalatakoista tuoreen salsan ja avokadon kera.
Nuo ovat täydellinen yhdistelmä. Meidän pitäisi ehdottomasti mennä yhdessä siihen ravintolaan. Kyllä. Minäkin haluan kokeilla rapukakkuja. Olen kuullut, että ne ovat jumalaisia. Se voisi olla hauska makutesti. Voimme tilata useita annoksia jaettavaksi. Rakastan aterioiden jakamista. Se on niin ihana tapa maistella erilaisia makuja. Juuri niin. Lisäksi se tarjoaa ihanan ruokailukokemuksen. Entä jälkiruoka? Sitä emme saa unohtaa. Totta kai. Limepiirakka olisi täydellinen lopetus meren elävien jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Limen hapokkuus on niin virkistävää runsaan aterian jälkeen. Tehdään suunnitelma ravintolakäynnistä pian. En malta odottaa. Oppitunti 14. Uskonpuhdistuksen ymmärtäminen. Minusta on kiehtovaa, miten kirkko uskoi, että pappien tulisi tulkita Raamattua kansan puolesta. Kyllä. Lutherin jälkeisinä vuosikymmeninä tuo uskomus kohtasi merkittäviä haasteita. Martti Luther väitti, että ihmisten tulisi tulkita Raamattua itse. Juuri niin. Hänen ajatuksensa käynnistivät liikkeen kohti henkilökohtaista uskoa ja tulkintaa. Se oli vallankumouksellista siihen aikaan. Ihmisillä oli valta kyseenalaistaa auktoriteetti. Ehdottomasti. Tämä muutos antoi maallikoille mahdollisuuden syventää uskoaan. Uskotko, että tämä muutos johti lisää jakautumiseen kristinuskon sisällä? Kyllä, uskon niin. Sen seurauksena syntyi monia eri kirkkokuntia. Jokaisella ryhmällä oli omat tulkintansa ja käytäntönsä. Se on melko monimutkaista. Niin on. Uskomusten monimuotoisuus on osoitus liikkeen vaikutuksesta. Mietin, miten kirkon johtajat reagoivat näihin muutoksiin. He olivat usein vastahakoisia. Monet pyrkivät säilyttämään tulkintojensa hallinnan. Luonnollisesti. Kontrollin menettämisen on täytynyt olla heille ahdistavaa. Totta kai. Papiston auktoriteettia kyseenalaistettiin ennennäkemättömällä tavalla. On mielenkiintoista miettiä, miten nämä tapahtumat ovat muokanneet nykyajan kristinuskoa. Ehdottomasti. Lutherin ajatukset loivat perustan uskonnon vapaudelle. Ja sillä on ollut pysyviä vaikutuksia yhteiskuntaan, jopa tänä päivänä. Totta kai. Ihmiset jatkavat omien polkujensa etsimistä uskon ymmärtämisessä. Nautin tällaisten aiheiden keskustelemisesta. Se laajentaa näkökulmiamme. Minä myös. Historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyhetkeä. Seuraavaksi tutkitaan lisää historiallisia aiheita yhdessä. Oppitunti 15. Päivä yhteisökeskuksessa. Huomasin, että hän oli vain vähän väsynyt. Kyllä, päivä tuntui pitkältä hänelle. Vauvojen lähellä oleminen voi olla uuvuttavaa. Hän käveli kanssamme isolle ikkunalle, jonka takana oli paljon vauvoja. Rakastin sitä, miten hän osoitti pinnasänkyä, jossa oli pieni vauva sisällä. Tuo pieni oli suloinen. On vaikea olla hymyilemättä tuolle suloisuudelle. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa nähdä, miten jokaisella vauvalla on oma persoonallisuutensa. Kyllä. Jotkut olivat niin uteliaita, kun taas toiset vain nukkuivat rauhallisesti.
Kontrasti on ihastuttava. Vauvat voivat tuoda niin paljon iloa. Ehdottomasti. Näitkö, miten henkilökunta oli vuorovaikutuksessa vauvojen kanssa? Kyllä. He olivat niin lempeitä ja hoivaavia. On selvää, että he rakastavat työtään. Se vaikuttaa merkittävästi lasten elinympäristöön. Arvostan sitä, miten he luovat viihtyisän tilan sekä vauvoille että vanhemmille. Ehdottomasti. Se edistää yhteisöllisyyden tunnetta, mikä on tärkeää uusille perheille. Yhteisöllisyydestä puheen ollen, pitäisikö meidän mielestäsi harkita vapaaehtoistyötä useammin? Uskon, että se olisi hienoa. Auttaminen voi olla erittäin palkitsevaa. Lisäksi se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä ja oppia toisiltamme. Juuri niin. Ja voisimme vaikuttaa myönteisesti ympärillämme oleviin. Tehdään suunnitelma paluulle ensi viikolla. Haluaisin kovasti nähdä vauvat uudelleen. Kuulostaa täydelliseltä. Olisi ihanaa päästä mukaan. Oppitunti 16, lomista unelmoineiti. Onko sinulla suunnitelmia seuraavalle lomallesi? Kyllä. Harkitsen ulkomaille lähtöä. Kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty maa? Harkitsen Italiaa. Sen kulttuuri ja ruoka ovat niin kiehtovia. Italia olisi mahtava. Oletko käynyt siellä aiemmin? En ole koskaan käynyt siellä. Haaveilen taiteen ja arkkitehtuurin tutkimisesta. Tulet rakastamaan museoita ja upeaa arkkitehtuuria. Toivon pääseväni käymään Kolosseumilla ja näkemään Firenzen uskomattoman taiteen. Nuo ovat pakko nähdä. Aiotko matkustaa yksin vai jonkun kanssa? Haluaisin mennä ystävien kanssa. Yhdessä matkustaminen voi olla todella hauskaa. Ehdottomasti. Jaetut seikkailut luovat usein parhaat muistot. Entä sinä? Onko sinulla lomasuunnitelmia? Kyllä, harkitsen Japanin matkaa. Se on aina kiehtonut minua. Japani kuulostaa uskomattomalta. Mikä siellä sinua kiehtoo? Perinteen ja modernin sekoitus on kiehtova. Ja ruoka. Voi, ruoka. Sushi, ramen ja tempura ovat aivan taivaallisia. Juuri niin. Odotan innolla, että pääsen kokemaan kulttuuria ja maistamaan autenttisia ruokia. Sinun täytyy käydä myös temppeleissä ja puutarhoissa. Kauneus on huomattavaa. Aion tehdä niin. Luonto ja rauha ovat olennainen osa kokemusta. Oletko harkinnut matkustamista jonkun kanssa? Voisin mennä muutaman Japanista kiinnostuneen ystävän kanssa. Kuulostaa täydelliseltä. Yhdessä matkustaminen tekee seikkailusta entistäkin nautinnollisemman. Samaa mieltä. Jatketaanpa matkasuunnitelmiemme jakamista. Oppitunti 17, tieteen perintö. Tiesitkö, että Pasteur teki erittäin tärkeitä löytöjä biologiassa ja kemiassa? Kyllä. Hänen panoksensa olivat uraauurtavia ja niillä on ollut pysyvä vaikutus. Ehdottomasti. Hänen työnsä bakteeriteorian parissa muutti tapaamme ymmärtää sairauksia. Se on kiehtovaa. Se auttoi mullistamaan kansanterveyden.
Todellakin. Hänen kehittämänsä tekniikat auttoivat myös käymisprosesseissa. Se on totta. Hänen työnsä vaikutti merkittävästi panimo- ja meijeriteollisuuteen. Hän jopa kehitti pastorointimenetelmän. Juuri niin. Se estää pilaantumisen ja varmistaa elintarviketurvallisuuden. Merkittävä saavutus. Voitko kuvitella, kuinka erilaista elämämme olisi ilman tuota prosessia? Sitä on vaikea käsittää. Olemme niin paljon velkaa hänen löydöilleen. Ihailen myös sitä, miten hän korosti tieteellisen kokeilun tärkeyttä. Kyllä. Hänen tinkimätön lähestymistapansa loi pohjan nykyaikaisille tieteellisille menetelmille. Hän osoitti, että tiede voi ratkaista tosielämän ongelmia. Se on inspiroivaa. Hän ei ollut vain tiedemies, vaan myös kansanterveyden puolestapuhuja. Hän todella teki tieteen yleisön saataville. Arvostan sitä, miten hänen työnsä kannustaa kriittiseen lähestymistapaan terveyteen ja hygieniaan. Meidän pitäisi tuoda hänen panoksensa esiin seuraavassa keskustelussamme tai esityksessämme. Ehdottomasti. Historian ja tieteen yhdistäminen tekee aiheesta mukaansa tempaavan. Kerätäänpä lisää tietoa ja valmistetaan jotain ikimuistoista. En malta odottaa. Näiden aiheiden tutkiminen laajentaa tietämystämme ja arvostustamme. Tässä on menneisyydestä oppimista, jotta voimme parantaa tulevaisuuttamme.